Hei Pony, meillä on sulle uutisia. Toivottavasti sä oot varautunut niihin. Tietty. Mä oon se Cooli ja Coolit kestää tommosia juttuja. Kertokaa. Luokalle tulee uusi tyttö ja se on tosi muodikas. Pelkään, että se perii sun paikan luokan tai koulun parhaitena. Se ei kyllä ikinä tule perimään mua. Minkä niminen? Se on aika muodikas nimi. Viivi. Viivi, voi hitsi. Se korvaa varmaankin Pauninkin. Se ei tule tulemaan. Se on tilannut ja vuokrannut luokas ja kaikki semmoiset jo täältä koulussa. Niin on. Kaikki oppilaat kuulolle. No rehtorilla on asiaa. Mit. Jos sä haluat olla cool, sun pitää sanoa mit. Mit. Just. Viivi on saapunut. Luokat, tervetulleeksi. Toivotetaan tervetulleeksi Viivi. Hei, mä olen Viivi. Miten kaunis. Mä luulin, että sen nimi vaan on Viivi, ja se on muuten ruma, mutta... Se Viivi ei kyllä korvaa mua, vai mitä? En osaa sanoa. Vai et osaa sanoa? Haluatko lentää kamuista? Mit? En tod. No hyvä, katsotaanpas. Hän ei kyllä tule olemaan luokan kaunein. Hei, olen sitten vähän ujo. Viivi. Tulihan tänne. Saat esitellä itsesi. No hyvä on.